Kesän riantoja. Sieltä tulee Hännisen Janne. Uusi maailmanennätys on tulossa. Varokaa, auto tulee. Mille on sun kuulla? Mulla on tullut. No niin, nyt lähtee. Auto tulee! Mä otan P. Nakkaa takal tuulettimet kiinni. Lähti lenkille yli. Kato se pyörähti. Kuse samalla! Kuse siinä samalla nyt! Hei, ota sortit pois nyt! V-tyyli. Ei vittu. Vittu on hauska jätkä. Housut kiinni! Ai sirklaat oikein, hienosti. Varo mönkiä! Liira. Ei mulla henkeä. Hyvin vedettiin, pakko myöntää. Alamäki. Heitäs vielä yksi lenkura munasilla. Ei tätä. Siinä on. Jos mulla olisi noin, mä vetäisin. Nää on mun loppuiltaan, mä käyn saunomassa. Uimaan. Menepäs toi Alamäki niillä. Vittu joo muuten! Mennään, mä kuvaan tän. Pekkoissa! Mennään. Kato, mikä se on pikaluistelu M-valtias? Onks tunteet ennen hurjaa temppua? Vittu unohdin kengät Simoon, niin tuotiin rulli. Elä vielä, me menen tänne alas kuvaamaan. No niin, anna tulla! No Ville, tuu! Vielä on mäkeä! Pääsit tulee. Vittu. Mun kalja jäi auton katolle. Nyt mä en enää hölmöile. Tuo on kuultu niin useasti. Musta tuntuu, että kuva se on koko illan. Katsotaan monen tuossa klippi saadaan. Kokeile toi ylämäki ylös. Tunne viisi semmoista henkeä.